Ja oli se aika niinku hurja, kun ajoi tuon puitten välissä. Sitten se on niinku fillari ja sillä päässä 70 tuon puitten välissä. Et se tilanne nopeus yllätti. Et luulee vähän, että ajaa pyörällä, mutta sitten ei kuitenkaan. Ehkä sähköpyörä ei pitäisi olla tuollaisella talkkimutsille, että hei, tässä on sulle sähköpyörä, käy kaupassa, niin on se ihmeessä.